No niin, moikka. Tänään julkaistiin eräs tämän alkuvuoden kiinnostavimmista talousluvuista, eli Yhdysvaltojen toisen vuosineljänneksen PKT-luvut. Ja nyt täytyy käyttää vähän värikkäämpiä adjektiiveja, kun kuvailee näitä lukuja, eli ne oli kerta kaikkien karmeet. Eli Yhdysvaltojen talous supistui toisella vuosineljänneksellä peräti 33% QOQ-annualisoituna. Ja tämä oli koko mittaushistorian rajuin lasku talouden aktiviteetissa. Tämä lasku oli aika hyvin osu siihen, että mitkä oli ennusteet, mutta tämä oli magnitudiltaan niin järkyttävän suuri, että tähän verrattuna esimerkiksi finanssikriisin pahimmat pyörteet vaikuttaa aivan niin kuin lastenleikiltä ja pieneltä nitkahdukselta. Eli finanssikriisin aikaan PKT laski pahimmillaan miinus 8,4% QOQ annualisoituna, ja nyt tämä vastaava luku oli siis miinus 33. Se antaa mittakaavaa siitä, että kuinka iso shokki tämä koronakriisi on ollut ja kuinka voimakkaat nämä negatiiviset vaikutukset talousaktiviteettiin on ollut. Hyvä niin kuin mittapuu on myös se, että PKT laski kertaheitolla tuonne 2015 ensimmäisen neljänneksen tasoille, eli 5 vuotta kasvua pyyhkiytyi yhden kvartaalin aikana pois. Kaikki talouden aktiviteettitasot meni heikosti, eli perinteisesti tärkein kasvua juuri yksityinen kulutus, se supistui 35%. Tämä johtui siitä, että kuluttajat oli kotona, kuluttajat oli hyvin varovaisia ja oli rajaamistoimia. Investoinnit, ne laski lähes puolella, miinus 49%. Ja tämä johtui taas siitä, että kun on paljon epävarmuutta, yritykset ei ole tietoisia siitä, että mikä kysyntä on jatkossa, ne ei ole mitään tarvetta tehdä investointeja tämmöisessä ympäristössä. Ja vienti laski peräti 64%. Eli todella, todella voimakkaasti. Kertoo vaan siitä, kun oli kaiken maailman liikkumisrajoituksia, niin tavara ei liikkunut rajan yli suuntaan eikä toiseen. No mitä näistä luvuista pitäisi tulkita? Nämä oli todella karmeita, mutta pitää muistaa se, että nämä kuvaa historiaa, eli jo mennyttä aikaa. Ja talouden pohjakosketus näillä näkymin ajotti tuonne huhtikuulle, ja sen jälkeen on saatu taloudesta paljon positiivisempaa uutisvirtaa. Esimerkiksi vähittäismyynti on kohonnut jo lähelle noita koronakriisiä edeltäneitä tasoja. Työmarkkinoilla on nähty toipumista, eli parempaan suuntaan ollaan menossa. Ja näyttää siltä, että kolmannella kvartaalilla sitten nähtäisi aika selvääkin kasvua. Tämä tilanne on edelleen erittäin herkkä, ja kuten Fedin pääjohtaja eilen totesi, riippuu aika yksiselitteisestikin siitä, että mihin suuntaan tämä koronavirustilanne tästä etenee. No, talouskuva on kuitenkin kaiken kaikkiaan sen verran hatara, että paineet Yhdysvaltojen hallinnon uudelle tukipaketille on kovat. Ja tilannehan on se, että nyt kun tätä uutta pakettia ei saatu heinäkuun aikana sorvattua, niin tämä ylimääräinen työttömyyskorvaus $600 per viikko tulee poistuun, ainakin hetkellisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Oklahomassa työttömien korvaus tippuu $644 per viikko, vaan $44 per viikko. Ja tämä tulee näkyyn selvästi sitten tuolla kulutuksessa ja talouden kasvukehityksessä. Eli iso paine on tehdä lisää tukitoimia talouden tukemiseksi. Mutta summa summarum, tilanne oli todella heikko tuossa toisella neljänneksellä, mutta parempaan suuntaan ollaan menossa. Ja nyt syksyllä kiinnostavaa onkin sitten se, että kuinka nopeita tämä toipuminen tulee olemaan. Jäädään seuraamaan tätä tilannetta. Kiitos.